Aamun valjetessa Kauhajoen ammattikorkeakoulun käytävät täyttyivät opiskelijoiden äänistä ja askelista. Kukaan ei osannut aavistaa, että päivä muuttuisi yhdeksi Suomen synkimmistä. Matti Juhani Saari, 22-vuotias opiskelija, saapui kampukselle. Repussaan kantoi hän salaisuutta, joka pian paljastuisi koko kansakunnalle. Tavallinen koulupäivä Kauhajoen koulussa muuttui katastrofiksi sekunnin murto-osassa. Kun Matti veti aseensa esiin repustaan, koulun rauhallinen aamutunnelma särkyi pirstaleiksi. Hän suuntasi aseen kohti lähintä luokkahuonetta ja ensimmäiset laukaukset halkaisivat aamun hiljaisuuden. Käytävillä kaikuvat laukaukset vahvistivat tilanteen todellisuuden ja sai aikaan kaaoksen. Käytävät täyttyivät sekunnissa paniikista ja kauhusta. Opiskelijat juoksivat sokkona, kun luokkahuoneet muuttuivat selviytymistaistelun näyttämöiksi. Jokainen laukaus kaikui käytävillä, luoden epätodellisen tunnelman, jossa aika tuntui pysähtyneen. Hyökkäys oli brutaali ja yllättävä, murtaen koulupäivän tavanomaisuuden ja muuttaen sen painajaiseksi. Tapahtuma ei ainoastaan järkyttänyt Kauhajokea, vaan myös koko maailmaa, herättäen uudelleen keskustelun kouluampumisten ympärillä. Kun poliisi saapui paikalle, Saari oli jo pannut suunnitelmansa täytäntöön ja tehnyt itsemurhan. Tutkinnassa paljastui, että Saaren toimet olivat harkittuja ja hänen jättämänsä videot ja kirjoitukset antoivat synkän kuvan hänen motiiveistaan. Syntynyt pienessä suomalaisessa yhteisössä, Matti Juhani Saari oli lapsena eristäytynyt ja sisäänpäin suuntautunut. Nuoruudessaan hän oli koulukiusattu, mikä jätti pysyvät arvet hänen itsetuntoonsa ja sosiaaliseen elämäänsä. Yliopistoaikoinaan Saari oli päällisin puolin tavallinen opiskelija, mutta verkossa hän eli toista elämää synkkien ajatustensa ja vihansa kanavoimana. Saaren sisäinen maailma oli täynnä ristiriitoja ja pimeitä ajatuksia, joita hän purki internetissä. Hän koki syvää yksinäisyyttä ja turhautumista, jotka ajan myötä muuttuivat vihaksi ja katkeruudeksi ympäröivää maailmaa kohtaan. Tämä muutos henkilökohtaisessa elämässä oli vähitellen rakentanut polun, joka päättyi traagisesti Kauhajoen kampuksella. Matti Saaren elämä oli täynnä henkilökohtaisia ja akateemisia pettymyksiä, jotka hän koki ylivoimaisiksi. Hän oli hiljainen ja syrjään vetäytyvä, mutta internet antoi hänelle äänen ja alustan, jolla hän ilmaisi turhautumistaan ja vihaansa. Hän oli jäänyt usein yksin ongelmiensa kanssa, mikä vain pahensi hänen henkistä tilaansa. Saaren radikalisoituminen ei tapahtunut yhdessä yössä. Se oli pitkä prosessi, jonka aikana hän upposi yhä syvemmälle omaan pimeään maailmaansa, jossa kukaan ei pystynyt häntä auttamaan. Hänen toimintansa oli viimeinen avun huuto, traaginen seuraus vuosia kestäneestä sisäisestä taistelusta. Kauhajoen tapahtumat nostivat esiin tärkeitä kysymyksiä mielenterveydestä, kouluturvallisuudesta ja siitä, miten yhteiskunta kohtelee yksilöitä, jotka ovat vaarassa syrjäytyä. Tragedia osoitti, että on välttämätöntä puuttua ongelmiin ennen kuin ne johtavat katastrofiin. Tämä tapaus muutti aselakeja Suomessa ja sai aikaan keskustelua siitä, miten kouluissa tulisi käsitellä uhkaavia tilanteita. Kauhajoen kouluampuminen jätti pysyvän jäljen suomalaiseen yhteiskuntaan. Se herätti kysymyksiä siitä, kuinka varhaisessa vaiheessa yhteiskunnan tulisi puuttua yksilön ongelmiin. Tapaus korosti myös yhteisön vastuuta huolehtia jäsenistään ja tarjota apua niille, jotka sitä tarvitsevat. Tragedian jälkeiset muutokset lainsäädännössä ja koulujen turvallisuuskäytännöissä ovat askelia kohti turvallisempaa ympäristöä, mutta Kauhajoen tapahtumat muistuttavat meitä siitä, että työtä on vielä paljon jäljellä. Tämä video oli syvä sukellus yhteen järkyttävimmistä tapahtumista Suomen historiassa. Jos haluat nähdä lisää tällaisia analyysejä, tilaa kanava ja tykkää videosta, se auttaa paljon.
Kerro kommenteissa, mistä aiheesta haluaisit kuulla seuraavaksi. Nähdään seuraavassa videossa, missä pureudumme entistä järkyttävämpään tapahtumaan.